No moikka taas, tässä Popcorn Esko ja on tosiaan palannut nyt tällä kertaa vlogiarvion kanssa ja tällä kertaa puhun uuden Disney Plus-sarjan Ahsoka ensimmäisistä jaksoista. Mä oon valtava Star Wars-fani, joten odotin todella innolla tätä uutta sarjaa ja on iloinen voidessani sanoa, että ei todellakaan tuottanut pettymystä. Ensimmäiset 2 jaksoa olivat todella hauskaa katsottua, että tekevät toistavaa työtä tarinan luomisessa ja hahmojen esittelyssä. Ja Rosario Dawson, joka on tässä näyttelee Ahsoka Tanoa, niin hän tuo rooliin paljon semmoista syvyyttä ja tunteita ja saa todella uskomaan Ahsokan matkaan. Myös sivuosa näyttelijät ovat loistavia ja odotan innolla näkymään heitä enemmän tulevissa jaksoissa. Ja niistä jos mainitaan, niin tosiaan sieltä löytyy Natasha Liu Bordizzo, Sabine Renina ja Ivana Sakno Morgan Elsbethinä ja sitten todella moni muukin hahmo, mitä ollaan tässä odoteltu. Siellä on myös Mary Elizabeth Winstead Hera Syndullana ja myöhemmin tullaan toivottavasti sitten näkemään paljon muitakin hahmoja, mitä tässä nyt odotetaan. Ja jos joku kysyy ja miettii, että mikä on Ahsoka Tano ja kuka hän on ja mitä hän tekee ja miten hän liittyy Star Warsiin millään tavalla, niin ei hätää, koska kannattaa mennä katsomaan Disney Plusasta suoraan ne jaksot, mitä siellä itse suositellaan katsomaan ennen kuin ryhtyy katsomaan Ahsoka Tano sarjaa Disney Plusasta. Eli Disney Plusaa vaan suoraan, sieltä katsoo ne kaikki läpi, sen tein minäkin, en ollut kaikkia itse asiassa nähnyt niitä jaksoja, mitä oli sitten Rebelistä ja Clone Warsista jäänyt katsomatta ja pääsin hienosti vauhtiin mukaan. Ja tässä tosiaan tarina on hyvinkin mielenkiintoinen, se asettuu sinne Jedin paluun tapahtumien jälkeen ja se seuraa Ahsokaa tämän etsiessä sitten isoamiraali Thraania, eli tämmöistä pahista, joka on sitten jäänyt imperiumin tuhoutumisen jälkeen jonnekin varjoihin piileskelemään. Ja matkan varrella tässähän sitten Ahsoka kohtaa uusia liittolaisia sekä myös uusia vihollisia ja oppii sitten lisää omasta menneisyydestään. Kaiken kaikkiaan mä oon todella vaikuttunut Ahsokan ensimmäisestä jaksosta ja se on loistava lisäys Star Wars-universumiin. Ja malta odottaa, mitä seuraavaksi sitten 3. jaksossa tapahtuu. Tässä on jotakin ajatuksia vielä ensimmäisistä jaksoista. Rosario Dawson on todellakin täydellinen Ahsoka Tanona, ja ne, jotka ei tiedä, niin se, miten hän siihen päätyi, niin David Filoni oli huomannut sosiaalisessa mediassa tietenkin fanin piirtäneen Rosario Dawsonin tähän Ahsoka Tanon hahmoon, ja sitten hän ihastui siihen niin paljon, että hän soitti suoraan sitten Rosario Dawsonille ja ehdotti tätä samaa hahmoa hänelle, ja hän tietysti suostui. Sivuosa näyttelijät tässä on tosiaan myös loistavia. Erityisesti nautin tästä Sabine Renistä ja Rosario Dawsonin kemiasta. Sabine Renin ja Ahsoka Tanon kemiasta. Ja kaiken kaikkiaan olin todella vaikuttunut näistä ensimmäisistä jaksoista. Tarinakin on tietysti mielenkiintoinen, se on hieno sekoitus toimintaan, seikkoiluja ja mysteeriä, visuaalisesti se on upea, se näyttää uskomattomalta ja vangitsee todella sen Star Wars-universumin ilmeen ja tunnelman. Musiikki on hyvää, planeetat ovat hienoja, hahmot ovat hienoja ja sinänsä tuttua kauraa kaikille niille, jotka ovat näitä seikkailuja aikaisemmin animaatiopuolelta katsoneet ja seuranneet. Mutta loistava ohjelma, jolla on paljon tarjottavaa. Tuun palaamaan tähän sitten myöhemmin sitten myös toisen vlogiarvion kanssa ja siihen asti ei muuta kuin kiitos katsomisesta ja ciao!